Sä Juha ihan tosissaan kuvittelet, että me ollaan hiljaa tää matka. Mä haluun kahvia, pullaa ja karkkia. Tää oli vasta tämmönen pikkuleppilä. Kyllä aamun alkurijannokset. Tuntuu. No mua ei haittaa ollenkaan myöskään sitä. Kaikkein jyrkimmät nousut ihan rauhassa ja hiljokseen. Joo. Koska siis on se nyt paras. Älä nyt vaatteita ainakaan pois, on parempi kaikki hikoilla ihan pilalta. Sä oot nyt sillä roskasykkeellä menossa anaerobisella juomisella. Saahan kärsiä ja hävetä. Saahan kärsiä ja hävetä. Saahan kärsiä ja hävetä. I just set up yours, baby. Joo. Aissa. Hyvä videomateriaali. On. Vittu. Hapoka. Hapoka nyt sitä. Ole hyvä vaan. Ihmetellään pari tuntia. Peet. Kipasipa meillä jostain pelastusliipiä. Paljon siellä on kiloraja? Miten asiassa tämähän voi olla tässä? Onneksi kaikki sanoo, että ei sinne kannata mitään kalastusvehkeitä ottaa mukaan. Näin. Kyllä. Mikä siinä on niin hankalaa? Tää on niitä hetkiä, että aina saa kärsiä ja hävetä. Musta sä ajattelet, että jos mä vittuilen tarpeeksi, niin irrotatko sä veden ja potkaset sen saatana virtaa? Jaa, tämänkin mutta paskamalle. Joo. Joo. Jalkatila, niin niihin on kiva kompuroida. Juu. Ja. Mä sanoin, että näitä just niinku pitää mennäkin, että tuolla joku niin vetää vastaan. Jaa, meillä narut ja kettingit vähän menee solmuun. Elää vittu. Ehkä se tulee mukaan. Joo, hyvin. Suutu jo. Niin, sä peruutat tämän parkkin, niin mulla on helpompi nousta. Näinhän se oli. Niin. Joo, aika ovella. Noin. Sitten jos vielä ne tikut tykkäät sieltä.
Akilles jänne kyllä meni poikki. Kiitos tästä. Mä joudun kyllä tulla tänne Lemmenjoelle uudestaan ihan siinä mielessä, että mä otan ne vitun kalastusvehkeet mukaan. Että semmoista. Ei kun nyt saatana. Täällä on vitusti mustikoita. Ui. Älä puhu paskaa. Jumalauta mitkä maisemat. Ne tuli tän saman reitin. Ei pelaa. Mulla ei tuu edes kenttää. Mulla tuli tekstiviesti tuolta WhatsAppissa. Ei. Joo, totta kai. Niin. Rantasauna. Tuolla noin. Omo. Oi. Pistää mässää. Nyt saadaan niitä Saapastiina-elokuvia. Joo, oota hetki. No, thank you. We don't want any more visitors, well-wishers, or distant relations. And what about very old friends? Omo.